Moikka kaikille! Nyt olisi aika tehdä tämä arvonta. Se on kestänyt aika kauan mutta ajattelen, että teen sen nyt tänään, kun mulla on vapaapäivä. Ja sain siitä jo kommenttia myös, että koska teet arvonnan. Eli teen sen nyt. Ja mä pahoittelen jo etukäteen tätä kuvan laatua. Mun järjestelmäkamera on kotona mun asunnossa kaupungissa ja mä oon tällä hetkellä iskän luona, joten mulla on vaan tää todella hyvä webbikamera, jolla mä kuvaan, mutta toivottavasti se te kestätte sen. Eli mulla on täällä kauhean määrä lappuja, missä on ne, jotka on osallistunut arvontaan, nimet. Ja idea on sit mä otan täältä lapun ja sen nimi, joka täältä ilmestyy, niin se on arvonnan voittaja. Ja mä oon kirjoittanut siis suunnilleen ne nimet, mitä teillä on käyttäjäniminä bloggerissa. Eli. Joissakin voi lukea, jos jollakin on sama nimeä, niin voi lukea myös jotain muuta. Mutta oon käyttänyt niitä bloggerina. Eli mä nyt sekoitan täällä vähän, että nää irtoilee nämä laput toisistaan. Koska ne on aika pieniä. Joo. Jos minun arvotaan täältä joku, mä en siis yhtään tiedä, kenen lappu täältä tulee. Otetaan nyt. Tässä on yksi lappu. Oota. Ei kun tässä näin. Joo. Mulla on yksi lappu täällä. Ja sitten katsotaan, kenen nimi täältä tulee. Arvonnan voittaja on Saara. Eli tätä nimeä käytetään, hän on käyttänyt tuolla bloggerissa. Ja Saara, mä laitan sulle sähköpostia voittajasta, jos ei voittajaa vastaa sähköpostiin viikon kuluttua, niin silloin arvotaan uusi voittaja. Kiitos kaikille, kun olette osallistunut arvontaan. Ja niin kuin varmaan olette nähnyt sivupalkista, että silloin kun on 150 lukijaa blogissa, niin silloin tulee uusi arvonta. Moi moi!